No niin, nyt ollaan tultu tänne Speak Easyin sitten. Speak Easy. Leffan jälkeisille jutustelutuokioilla ja vähän ehkä syömäänkin. Olimme juuri katsomassa tämän Denis Villeneuven uuden science fiction elokuvan, eli Dyni osa 2. Eli seistai, mamma kertoo elokuvasta jotain. Joo, mielelläni. Joo, olen katsonut nyt televisiosta sitä osa 1. Ja tämähän on semmoinen elokuva, joka ihan kerta kaikkiaan on siellä sensessä nähtävä. Mm. Että siinä se ei vaan näytä miltään niin kuin televisiossa. Mm. Ja mä annoin sille 1/10. Mun täytyy sanoa, että mä en nyt ihan mikään suurin Dyyni-ystävä ollut kyllä. Mä en nyt kauheasti välitä sitä David Lynchinkään versiosta, mikä tehtiin vuonna 84, vai 82, 83, en tiedä. Ja sitten tämä oli vähän kylmän kankea tämä ensimmäinen Dyyni. Mutta se on se tarpeellinen taustatarina, mitä tarvitaan, että voi ymmärtää tämän elokuvan. Että jos siellä joku ei ole nähnyt sitä, niin mä kyllä valitettavasti sanon, että se on nähtävä ensin, koska niinku ei muuten ei yhtään tajua tästä, mistä tämä kertoo. Eli sodasta. Niin, sota. Siellä on niinku aavikko planeetalla, jossa valmistetaan sitä maustetta. Rohto. Spice, jolla pystyy, se oli jotenkin niin, että nämä avaruusoliot pystyy niin kuin suunnistamaan galaksien välillä sitten, kun ne vetää tätä rohtoa. Joo, se rohto oli tämmöinen, kuka sai sen rohdon niin kuin markkinatitteleen, niin hän hallitsi sitä se kokonaisuus. Kyllä. Mutta huomasitko, että mä odotin, että Christopher Walken olisi ollut isommassa roolissa? Kyllä. Oli vähän heiveröinen pieni rooli. Oli joo, se vanha ukkeli, mutta niin kuin tavallaan ehkä se oli jopa isompi, mitä mä oletin. Että se oli ainakin niin tärkeässä roolissa tässä. Niin. Ja siis sinänsä, että tämä on hyviä näyttelijöitä, ei siinä mitään. Että, niin, joo kyllä. Että Javier Bardem Bondista, Lea Seydoux Bondista. Joo, en mä tiennyt ketään, paitsi totta tosiaan sen Valkeni ja sitten tämä nainen, joka... Ferguson, se, oikein hyvä. Sehän on ruottalainen. Kyllä, näin oli. Sano nyt, mikä se etunimi on? Joku Ferguson. Mutta kuitenkin. Katsojat tietää. Niin. Joo. Mutta se, että... siis se oli hieno elokuva. Mm. Ja mä tykkäsin Dyynistä siis tosiaan ihan kympillä. Mm. Mutta tässä jotenkin, oliko se sitten se, että kun se tulee se kakkonen, niin sitä on niinku kriittisempi siinä jollain tavalla, että sitä niinku odottaa, mutta sitten kuitenkin niin sit katsoo niinku eri tavalla. Vähän liikaa pitkitetty sitä hiekkadyynikohtausta, jollain tavalla hiekkaa oli jo siinä 2 tuntia. Ja sitten, vähän enemmän. No niin. Koko filmi on hiekka. Mä olisin ollut niissä rakennelmissa, koska ne oli niinku hienot. Siis näissä luolissa ja näissä... Ei kun siellä koneissa. Palatseissa. Niin, koneissa siellä. Mä olisin niillä liidellyt siellä, mutta kun nämä oli siinä jotenkin kauhean, matoa sai pelätä ja kaikkia koko aika. Ja sitten tosiaan, että siltä oli pitkitetty jossain kohtaa. Ja sitten mä luulen, että tulee 3. osa kyllä siitä. Se jäi pikkusen vielä sillain, ettei ihan... valmiiksi. No joo, no mä sanoisin, että tämä oli kuitenkin niin kuin siinä mielessä, vaikka tämä nyt vähän jää auki tämä loppu, niin siis siinä mielessä tämä kuitenkin sai päätöksen, toisin kuin se ensimmäinen. Se on aina vähän tylsää, kun leffa loppuu sillä lailla, että nyt seuraavassa osassa vähän niin kuin televisiosarja, vähän semmoinen cliffhangeri loppu, mutta tässä ei nyt ollut semmoista, tässä saatiin ihan semmoinen, kiitoksia, järkevä päätös tälle tarinalle kuitenkin. Niin. Ja myöskin se, että tässä oli enemmän toimintaa, tässä oli hienoja hahmohetkiä. Siinä kun siitä tuli tästä luvatusta miehestä, tuli sitten tämmöinen... niin kun... oikein hallitsija. Niin, se kasvoi. Joo, niin kun... mäkin oikein pelästyin, koska se sanoi oikein kovasti. Ne. Se oli ensin herttainen, ei mitään. Sitten kun se joi myrkkyjuomaa ja sitten rupesi näkeen. Ja sitten se tiesikin koko jutun, että... Että hän oli niin kuin sit se valittu. Joo, siis mä tykkäsin siitä, että tässä oli selvästi tämmöinen niin kuin hahmoarkki. Se kasvoi niin kuin hyvin ja siinä oli niin kuin sanottu niin kuin ihan hyviä hahmohetkiä monellakin eri hahmolla. Mikä mun mielestä ei niin kauheasti tullut esiin siinä ensimmäisessä osassa tässä. Joten mä tiesin, että se oli valittu. No, kyllä niin. Siinä heti, niin. Heti kato. Sä oot varmastikin lukenut ne kirjat. Enkä olekaan, mutta kun sehän nyt paistoi siitä pojasta niin. Jo. No olisi vähän outoa, jos ei olisi tullutkaan. Se olisi vaan, no en mä jaksa, mä lähden menemään.
Niin se yrittikin ensin. Sehän sanoi, että hän ei halua sitä valtaa. Että se oli semmoinen vähän epävarma ja semmoinen, mutta hänestä kasvoi tämmöinen, sitten tämmöinen hallitsija. Joo, mutta tota no, niin, siis tehosteet oikein vaikuttavat. Joo. Kyllä, tosi hienot. Musiikki upeaa. Hansi, kyllä, soi komeasti. Ja täytyy sanoa, kehua vielä, että siis niin kuin äänet kyllä jutisivat. Siis sinä kyllä. Näitä, että niin kuin ihan, kyllä. Ihan, siis niin kuin sanoit, että niin kuin, tämä on tämmöinen iisen se... Siis kunnon teatterikokemus, että niin kuin niin. Visuaalisesti hieno, kyllä. Audiovisuaalisesti kyllä. Tosi hieno, kyllä tehosteet, joo. Kaikkea niin kuin räjähdyksiä ja jytinää oli kyllä. Kyllä, niin, kyllä. Niistä minä pidän. Mua nyt harmittaa se, että, siis mä, että niin kuin, siis mulla ei ole niin tuoreessa muistissa tämä ensimmäinen. Joo. Niin kuin, siis tässä oli muutama juttu, mutta niin oliko se, niin joo, tämä Josh Brolininkin oli tässä, mä en muista. Olisi pitänyt ehkä katsoa. Joo, sitten me on kuule katsottu tässä. Se tuli televisiosta vallan ihan varmaan 3 kertaa. Joo. Et ehkä jonain päivänä sitten pitää semmoinen definitiivinen dyyni-istunto ottaa ja katsoa peräkanaa noin. Kyllä. Mut se kyllä ei pitää tehdä jossain muualla kuin elokuvateatterissa. Meinaa, kyllä se pitkältä välillä tuntuu. Siis joo, se, mutta siinä katoppa oltiin siellä hiekan seassa koko ajan. Niin. Sitä olisi voinut lyhentää, niin kuin tuossa jo sanoin. Mutta katsojille tiedoksi vaan hienoilla. Mm. 9 pistettä. Jos. 9 pistettä, sanot 9 pistettä. No mä sanon, että minä annan 8 pistettä. Tota noinen, ja siihen tulee ehkä 1 piste kokonainen siitä, että nyt oli tämä elokuvateatterikokemus. Hieno käydä pitkästä aikaa tämmöistä massiivista elokuvaa katsomassa. Ja myöskin se, että tota noinen, tämä oli päätöstarina tälle. Että ei se jäänyt niinku sillä ilmaan vaan, että joo, tulkaa katsoa sitten Dyyni 3, että niin sitten saatte vahvistuksen tähän. Että ei mitään semmoista ollut tässä, että tämä tarina voi minun puolestani päättyä tähän. Ei. On tulossa elokuva, mitä King Kong, ei. Ai että, se King Kong vastaan kotsu. Se oli hieno. Mikäs tämä toinen, mikä tuli mainostossa, tuli tämä Ghostbusters. Joo, sekin on kiva. Mä olin vähän silleen, mä katsoin. Siis niin kuin, ihan oikein, mun täytyy sanoa, että niin kuin, tämän Dyynin nämä efektit, niin ne näytti niin kuin aidoilta. Molemmissa ai, eikö näistä... ne ollut sitten? Siis se... niin. Joo, ei ne tehnyt, kato, semmoisia hiekkamatoja ne ei tehnyt. Joo, no kyllä mä niin kuin sen tajun niin. Siinä, mutta niin. Eikö se kuitenkin ollut siellä jossain hiekassa oikeassa? Mä en osaa sanoa, missä tämä oli kuvattu, mutta niin kuin kuitenkin, että niin kuin se vielä, miten se voi olla, että niin kuin tässä on niin kuin paremmat tehosteet kuin mitä näissä trailerissa näkyy olevan. Niin kuin ne näytti ihan niin kuin, teksää, lasten animaatiolle ne efekti. En tiedä. Tätä pitää miettiä. Niin. Mutta joo, kiitoksia vielä kerran ja kiitos, että katsoit siellä katsoja ja menehän elokuviin vaihteeksi. Äläkä vain tuijota YouTubea vai mitä? No, tämä on totta.